No, sehän on huomenta päivää se. Mä oon jahkannut nyt aika pitkään tämän gameplanin kanssa ja aika viime tippaan sen esittäminen ja lukkoon lyöminen nyt jäi, mutta tää on ollut vähän ristiriitasta sen takia, koska kun mä heitin ton karhunkierroksen GPX:n mun skriptiin sisään, se piirtää mulle sen korkeuskäyrän ja laskee mulle sitten sen maaliintuloajan sen mukaan, että kun siellä on ylämäkeä, alamäkeä, tasasta ja mulla on ajatus, että niitä mä pääsen juoksemaan tätä ja tätä vauhtia, niin siitä se saa laskettua sen kokonaisajan. Ja niin se antoi niin pieniä lukuja, että ne tuntui musta epärealistisilta ja mä jäin sitten jahkaamaan sitä, että pitääkö mun niinku hidastaa niitä vauhteja. Ensimmäinen yritys antoi 8 tuntia, joka on niin kuin, sehän olisi mulle niin kuin ihan täys unelma. Jos mä pääsisin 8 tuntia 55 kilsaa, niin se olisi ihan niin kuin järkyttävän hyvää. No mä siitä sitten reippaasti niitä vauhteja tiputtelin Teneriffaan perustuvilla kokemuksilla ja pääsin sitten tähän pikkasen alle 9 tuntiin ja jos mä vertaan Vaarojen maratonin 65 ja Ylläksen 66, joista mulla kummastakin on se noin 12 tuntia, niin sillä perusteellahan mun ajan pitäisi olla 10,5 tuntia. Ja mä jäin sitten jahkaamaan tätä, että pitääkö mun tehdä sellainen gameplan, joka on 10,5 tuntia vai yritänkö mä mennä tällä ehkä vähän kovalla 9 tunnin gameplanilla. Ja mä jäin sitten miettiin, että okei, karhunkierros on kaikista helpoin polkukisa, mitä on olemassa, niin senhän pitäisikin olla vähän nopeampi. Ja toisaalta mulla on nyt pieni toivonkipinä siihen, että uudet kengät, uudet sukat, teippaaminen ja rasvaaminen yhdessä toisi sen rakko-ongelman pienemmäksi, jolloin mä pystyn juoksemaan paremmin ja nopeammin. Ja sitten kun mä vertaan toisaalta taas sitten mun treenilenkkeihin, Sipoonkorvessa mulla on semmoinen yksi 15 kilsan lenkki, joka on vähän teknisempää polkua, niin mä oon sen päässyt 2,5 tuntiin ja se on tuntunut ihan tehtävissä olevalta vauhdilta. Ja sillä perusteella, sillä vauhdilla mun pitäisi päästä 9 tuntiin. Niin mä oon sitten päätynyt siihen, että lähdetään liikkeelle tällä 9 tunnin ajatuksella. Ja jos mä en sitten siihen pääse, niin sitten mä en siihen pääse. Ja ihmetellään sitten jälkipyykissä, että miksi mä en päässyt. Mut ehkä tässä vaiheessa kautta on vielä niinku hyvä silleen vähän haastaa itteensä ja pitää kuitenkin mielessä se, että tämä on helpoin kisa. Tässä pitäisikin olla vähän nopeampi. Sitten mä saan vielä ehkä pikkasen semmoista niin kuin extra boostia, itsevarmuusboostia siitä Teneriffan viimeisistä kilometreistä. Koska silloin alkoi se rakkokipu olemaan jo aika kova ja mä silti pystyin siellä juoksemaan vielä. Eli jalat ja jaksaminen oli vielä sen koko sen taapertamisen jälkeen
ja vääntämisen jälkeen niin kuin vielä sen verran hyvä, että mä pystyin niin kuin, tai tuli semmoinen tunne, että mä olisin pystynyt juoksemaan ihan normaalia vauhtia, jos ei niitä rakkoja olisi ollut. Niin tää on vähän tällaista niin kuin nollasummapeliä, että kun on tämmöisiä tekijöitä, jotka luo toivoa, itsevarmuutta, itseluottamusta ja sitten on tekijöitä, jotka vähän syö sitä, ottaa vähän niin kuin takaisin, tipauttaa niin kuin vähän maan pinnalle. Niin tää on niin kuin semmoista tasapainottelua näiden välissä ja tästä johtuen varmaan mun kisa tulee olemaankin sellainen, että se voi olla ihan mitä tahansa, paras juoksu ikinä ja tuskaisin juoksu ikinä väliltä. Et mä en niin kuin itsekään oikein nyt ole niin kuin varma, että mitä tulee tapahtumaan. Et mulla on muissa kisoissa ollut semmoinen niin kuin aika selkeä näkemys, että mitä kisassa tulee tapahtuu, mutta nyt mulla ei ole. Koska on niin monta liikkuvaa tekijää ja ne on vielä vähän kesken kaikki testaamiset niin kuin kenkien, sukkien ja näiden osalta, niin tämä on niin kuin aikamoinen testi myös samalla, että miten nämä kaikki asiat toimii. Mutta jos kiinnostaa nähdä, että kuis tässä nyt sitten käy, niin sanomattakin selvää, että kun tilaat tämän kanavan, niin varmuudella tulet sitten myös näkemään kisavideon ja sen jälkeisen jälkipyykkivideon, jossa sitten vähän mietitään, käydään fiiliksiä läpi, mietitään vähän datan pohjalta, että mitä siellä kisassa nyt sitten oikeasti tapahtui. Mä lähden tähän kisaan energiatankauksen puolesta täsmälleen samalla logiikalla kuin Teneriffalle, koska se tuntui toimivan. Ja sehän menee niin, että 1 lötkö eli 0,5 litraa puhdasta vettä per tunti. Sitten squeezing geeliä, 1 geelilötköllinen per 1,5 tuntia. Ja 1 jollospaketti eli 4 palloa per 1 tunti. Ja tätä mä nyt fiksaan sen verran, että kun se ensimmäinen etappi Basecampiin on pitkä, laskennallisesti 5 tuntia, ja mulla lähtee vain 4 lötköä mukaan, niin mä sen ensimmäisen tunnin on juomatta, eli pyrin siinä just ennen lähtöä juomaan vielä niin kuin oikein kunnon kulauksen vettä. Eli otan sinne vesipullon, jonka sitten jätän maali dropbackiin mukaan. Tai siis, että se jää sinne, että mun ei tarvitse ottaa sitä mukaan. Ja sitten ensimmäiseen lötköön kosken sitten vasta ensimmäisen tunnin jälkeen. Ja sitten kun mä pääsen Basecampiin, sieltä täytetään 2 lötköä, jolla pitäisi päästä Konttaiselle ja Konttaiselta sitten eteenpäin vielä 2 lötkön voimin sitten maaliin. Jos kiinnostaa seurata asiaa sitten ihan reaaliajassa tuolta tulosseurannasta, niin mulla ei ole mitään GPS, eli sitä kautta mua ei näe muuta kuin väliaika listauksista. Mä en tiedä, onko siellä muita väliaikoja kuin ne huoltopisteiden väliajat, eli 30 ja 50 kilsan kohdalla. Mutta sieltä pitäisi nähdä ja
tää on ensimmäistä kertaa semmoinen kisa, missä mä en tiedä mihin aikaan mä lähden. Eli 5.5 lähtöhän tapahtuu kello 18-21 välisenä aikana, ilmeisesti puolen tunnin välein olevissa lähtöryhmissä, mutta siellä on jotenkin jaettu ne lähtöryhmät niin kuin kahteen osaan, että siellä on kello 18-19.30 lähtijät ja sitten 19.30-21 lähtijät. Ja mut on heitetty sinne 19.30-21 lähtijäksi. Mun bussi Rukalta lähtee kello 19, joten mä en tiedä kuinka kauan siitä menee sinne Oulangalle, mutta mun lähtö on joskus 19.30-21 välillä. Mä en tiedä, että saako siellä itse niin kuin jotenkin valita ryntäämällä sinne niin kuin heti lähtöviivalle vai miten se sitten tapahtuu se lähtö siellä. Sen näkee sitten vasta siellä. Mutta toki mä pyrin lähtemään mahdollisimman aikaisin liikkeelle, koska sitten sieltä alkaa tulemaan, ja jos ihan sinne viime tippaan jättää, niin sitten sieltä alkaa tulemaan se 8.3 ryysis ja sitten myös perusmatkalaisten ryysis, ja niihin mä en haluaisi kuitenkaan jäädä. Että mä haluaisin, että mä olisin sen verran edellä 83, että mä pääsisin sinne mäille juokseen niin sanotusti esteettä. Et sit siellä mäissä kun kävelee, siellä on ihan sama, vaikka koko ajan menisi porukkaa ohi, se ei mua haittaa. Mutta laskelma maaliintuloajasta on tehty sillä perusteella vähän keskiarvoisesti, että jos se lähtö nyt olisi kello 20, niin sitten mä olisin maalissa pikkasen ennen aamukello 5. Et nähtäväksi jää mikä on lähtöaika. Mutta Nutsin karhunkierroksen tuloseurantasivuiltahan sen sitten näkee, että milloin siellä on liikkeelle lähdetty ja milloin sitten välipisteet on saavutettu ja milloin myöskin maali on saavutettu. Jes, näillä eväillä lähdetään kohti Kuusamoa ja kohti lähtöviivaa, eli seuraava video on sitten kisavideo. Kiitos kun katsoit tän. Me nähdään sitten kisassa. Niin, ja jos itse oot tulossa juoksemaan sinne, niin ensinnäkin tsemppiä tosi paljon myöskin sun juoksuun. Ja toisekseen, niin jos satut törmäämään tutun näköiseen ihmiseen, niin tule moikkaamaan. Se aina kiva niin vaihtaa ajatuksia niin sanotusti juoksijakollegoiden kanssa. Jes, nähdään karhunkierroksella. Se on moro se.